Ja hänen ylähankkeessa kilpailussa tiivistyy. Ja nyt on vielä viimeinen hetki, mitä pääsee tuomarille ja hetki kuluttua kuulemme tämän kilpailun sijoituksesta. Meppi, saaks niin kuvata? Mä sanon Kinaselle. Ja tänään viidenneksi sijoittuu kilpailijoilla 5, joka on Kiina Koulu ja yhteistyö Frontex. Tänä esittäjä on saapunut kohdassa. Voittiko se? Ja neljänneksi tänään sijoittuu kilpailijoilla Koulu. Hän on Kiina huippuliikkeessä. Ja tämä kolmentainen esittäjä on Ruokaan Moksa. Ja kolme kilpailijoilla näkyy. Ja tänään kolmanneksi sijoittuu kilpailijoilla 11 Janina Kallioinen Kuopiosta. Ja hänen koiransa on Ruokaan Amerikan kokeuspanija. Ja 2 koiraa on jäljellä ja vielä 1 kierros ykkönen ja 2 varkontaviesta vie voittaa. Ja tämän kilpailun voidaan siis jatkaa päivän parhaan mielestäni vaihtaa, joka käydään 10 kisojen aloittaessa. Jatkainen kolmanteen kilpailijoille Kammassa. Hän on Petti Pennanen Englannin Kuulemin kanssa ja tänään toiseksi Antti Verta Sekretari, Josefini Sappyy